Moi. Niinhän siinä kävi, että kokoomus voitti Suomen historian ensimmäiset aluevaalit. Aika hyvin puolueelta, joka ei kannattanut tällaista sote-uudistusta. Ei siis uusia vaaleja, ei uusia organisaatioita, ei uusia poliitikkotoimielimiä, eikä poliitikkotoimielimien uutta maakunnallista puoluetukea, josta nyt on jo pitkälle sovittu piirien kesken. Onnittelut siis kokoomukselle ja Petteri Orpolle. Nyt kun uudistus on tehty ja elimet on valittu, nyt tietysti kaikki kokoomuslaiset pyrkivät tekemään tästä uudistuksesta mahdollisimman hyvän ja huolehtimaan siitä, että ihmiset pääsevät jonoista palveluihin. Miksi kokoomus voitti? Yksi selitys on varmasti se, että kun näissä valtuustoissa on käytettävissä niukasti rahaa ja pitää tehdä vastuullisia järkeviä päätöksiä myös talouden kannalta, niin kokoomuksen talousvastuuosaamiseen luotetaan. Tärkeää on myös se, että kokoomuslaiset ajavat hyviä palveluita ilman ideologisia rajoitteita, eli tärkeää ei ole kuka palvelut tuottaa, vaan että ihmiset saavat palvelut hyvin ja hyvään hintaan. Näissä valtuustoissa ensimmäiset päätökset koskevat tärkeiden virkamiesten valintaa, ja niissä pitää valita pätevimmät ilman mitään jäsenkirjakorostusta. Se on tosi tärkeää. Esitän vielä tässä yhden ennustuksen. Kun näissä valtuustoissa huomataan, että rahaa on liian vähän kaikkeen siihen hyvään, mitä haluttaisiin tehdä parannuksia, niin paineet tällaisen erillisen maakuntaveron säätämiseen tulevat lisääntymään, vaikka totta kai kokonaisveroaste silloin nousisi. Näissä aluevaaleissa kovan tappion kärsivät vihreät, kuten kärsivät myös kunnallisvaaleissa. Tietysti voidaan sanoa, että sote-asiat eivät ole vihreiden agendan keskiössä, mutta mielestäni se ei ole vaalituloksen koko selitys. En tiedä, onko mikään selitys koko selitys, mutta tärkeä selitys on se, että vihreät ovat tänä päivänä vasemmistolainen feministipuolue. Ja ilmeisesti tällainen puolue ei saa yli 10% kannatusta, kun myös muiden vasemmistopuolueiden, eli demareitten ja vasemmistoliiton johdossa on nuori pätevä nainen. Sanoin muiden vasemmistopuolueiden. En ymmärrä, miksi edelleen puhumme siitä, että on olemassa vihreät ja on olemassa vasemmistopuolueet, koska vihreät on vasemmistopuolue. Sen näkee vaikkapa näidenkin vaalien yhteydessä tehtyjen ehdokkaiden näissä vaalikonevastauksissa, joissa vihreät usein asettuvat vielä demareiden vasemmalle puolelle. Eli kuten sanotaan, jos se on ankan näköinen, ja se ui niin kuin ankka, ja se kävelee niin kuin ankka, ja se ääntelehtii kuin ankka, niin se on ankka. Tätä vihreiden luonnetta vasemmistopuolueena ei muuta se, että puolueessa on myös muutamia porvaisesti ajattelevia liberaaleja. Onhan kokoomuksessakin esimerkiksi meidän tarmokas ja aikaansaava meppi Sirpa Pietikäinen, eikä hänkään varmasti pidä itseään oikeistolaisena, vaikka kokoomus on maltillinen oikeistopuolue. Viikon toinen uutinen on liittynyt Päivi Räsäseen ja häneen kohdistuvaan syytteeseen kiihottamisesta kansanryhmää vastaan, jonka syytteen käsittely alkoi viime maanantaina Helsingin käräjäoikeudessa. En alun alkainkaan ymmärrä valtakunnan syyttäjän tekemää ratkaisua syyttää Päivi Räsästä, mutta vielä hämmentyneempi olen sen jälkeen, kun valtionsyyttäjä Anu Mantila sanoi Maikkarin uutisissa maanantai-iltana sanatarkasti seuraavaa. Sitaatti. Pamflettia ei hyvällä tahdollakaan voi sanoa homoseksuaalien oikeuksia edistäväksi ja tasa-arvoa edistäväksi. Sitaatti kiinni. Oltiin nyt Päivi Räsäsen kirjoituksista mitä mieltä tahansa, niin ei kai se nyt tämän päivän Suomessa se ole rikos, että ei ole osaltaan edistämässä homoseksuaalien oikeuksia ja tasa-arvoa.
Moi.